Kirjoituksissa puhutaan Nepon vuoresta ja sen ympärillä on tapahtunut paljon asioita. Ja yksi semmoinen tärkeä asia, mikä on ollut, Mooses nousee sinne Moabin vuoristoon. Se on nimittäin Moabin vuoristoa, joka on Jordanian puolella ja noin 20 kilometriä Jordanin pääkaupungista Ammanista lounaaseen. Ja sieltä löytyy sitten tämä Nepon vuori ja tarkemmin siitä semmoinen kohta kuin Piskan kukkula. Ja Mooses nousee sinne, sanotaan kirjoituksissa täällä, meni Moabin kedolta, astui Nepon vuorelle, Piskan kukkulalle, joka on Jerikon kohdalla. Herra osoitti hänelle kaiken Gileadin maan, Daaniin asti, ja koko Naftalin ja Efraimin ja Manassen maan ja kaiken Juudan maan viimeiseen mereen asti, ja Etelämaan ja Aukian kedon palmukaupungin Jerikon tykönä Hamaa Soariin asti. Toi Soar muuten muistetaan siitä tuhonneita kaupungeita, kun oli Sodoma, Gomorra, Sepoin ja Adaman. Ja sitten tämä Soar oli, mihinkä noin Lot pääsi pakeneen, niin sitä ei tuhottu. Niin tämäkin näkyy sinne Piskan kukkulalle. Ja Herra sanoi hänelle, tämä on se maa, jonka minä Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille vannonut. Ja sanoin, minä annan sen maan siemenelles, sinä näet sen nyt silmilläs, vaan et sinä sinne tule. Ja tässä nyt on mielenkiintoinen se asia, että Jeremialle sanottiin myös, että mennepäs ja nouse sinne vuorelle ja katso. Hän kaipasi sinne mennä. Jeremia oli nimittäin pakkosiirtolaisuudessa Baabelissa. Ja tässä sanotaan, mutta Israelin minä annan tulla jälleen kotia asumasiallensa niin, että hänen pitää itsensä elättämän Karmelissa ja Basaanissa ja Efraimin vuoristossa ja Gileadissa pitää hänen sielunsa ravituksi tuleman. Annetaan ne kohteet niin kuin tarkasti. Tämä on siis Jeremian 50 ja 19. Sitten mainitaan vielä tästä Jeremian sinne tulemisesta sinne vuorelle. Sanotaan, kun he nyt vuoren tyköt tulivat, jonka päällä Mooses ollut oli, ja Herran perintömaan nähnyt. Niin tässä sanotaan, ja Herran perintömaan nähnyt. Löysi Jeremia luolan, sinne hän pisti majan ja arkin ja savuuhri alttarin ja peitti luolan. Mutta muutamat, jotka kansansa menivät, tahtoivat sen luolan merkitä, mutta ei taitaneet löytää. Kuin Jeremia sen ymmärsi, nuhteli hän heitä ja sanoi, tätä paikkaa ei pidä yhdenkään ihmisen tietämän siihen asti, kuin Herra kansansa kokoo ja heille leppyy. Silloin Herra heille sen kyllä ilmoittaa. Ja Herran kunnia nähdään pilvessä niin kuin se Mooseksen aikana näkyi. Ja kuin Salomo rukoili, että hän sen paikan pyhittäisi. Ja Jeremia luetteli myös heille, kuinka Salomo uhrannut oli. Joo, ja tällä ja niin edelleen. Mutta tässä oli tämä kohta siitä.
että kuinka hän kätki ne aarteet sinne. Nämä pyhät justiis, että pyhiä kaluja. Ennen temppelin valloittamista tämä profeetta otti mukaansa liiton arkin ja siihen kuuluvat esineet ja antoi ne kallioon nielaistavaksi. Ja niille, jotka seisoivat vierellä, hän sanoi, Herra on poistunut Sionista taivaaseen ja tulee takaisin jälleen voimassaan. Ja tämä on oleva teille merkkinä hänen tulemuksestaan. Silloin kaikki pakanakansat palvovat puukappaletta. Ja hän sanoi, tätä arkkia ei tuo esiin kukaan muu kuin Aaron, eikä yksikään papeista tai profeetoista avaa sen lain tauluja, paitsi Mooses, Jumalan valitsema, ja ylösnousemuksen arkki nousee ensimmäisenä. Ja se tulee ulos kalliosta, asetetaan Siinain vuorelle, ja kaikki pyhät kokoontuvat sinne odottamaan Herraa. Ja pakoon vihollista, joka haluaa hävittää heidät. Hän asetti sormellaan tuohon kallioon sinetiksi Jumalan nimen. Ja se näytti kuin raudalla tehty kaiverrus. Ja pilvi peitti sen nimen, eikä kukaan tiedä sitä paikkaa, eikä kykene lukemaan sitä nimeä siihen päivään tai täyttymykseen saakka. Ja tuo kallio on erämaassa, missä arkki oli ensimmäiseksi, niiden 2 vuoren välillä, joilla Mooses ja Aaron lepäävät. Ja yöllä on oleva tulen kaltainen pilvi, aivan kuin muinaisina aikoina. Sillä Herran kirkkaus ei milloinkaan katoa hänen laistaan. Ja Jumala antoi tämän suosion Jeremialle, että hän saattaisi tämän salaisuuden täytetyksi, että hänestä tulisi Mooseksen työtoveri, ja he ovat yhdessä tänäkin päivänä.